Capoeira para mim é difícil porque eu também tenho que aprender a falar português. Mas eu vou conseguir. Comecei a capoeira em 2008 e de lá para cá eu nunca parei. Eu comecei a capoeira em 2006 e estou aqui juntos com Formada Matraca. Vamos pedir o axé. Aloitin capoeiran vuonna 2008 Hämeenlinnassa yhtä aikaa Matrakan kanssa. Olen tuntenut Matrakan siis nuoresta saakka ja olen huomannut, kuinka hänestä on kehittynyt tosi hyvä opettaja pikkuhiljaa, mutta nyt hän alkaa olla jo ihan huippuopettaja ja tosi sitoutunut. Capoeira on tosi paljon. Se on musiikkia, rytmiä ja taistelua. Mä tykkään siitä, koska se on niin monipuolinen. Se tarjoaa niin paljon ja niin paljon, missä sä voit kehittää itsesi. Ja sen takia mä rakastun capoeiraan. Mä pystyn soittaa, mä voin laulaa, mä voin taistella. Se on tosi hienoa. Se mikä Noorassa on vähän niin kuin tärkeä mun elämässä on se, että hän on ollut aika hyvä kuuntelija silloin, kun jos joku puhuu itsestään omista tunteista ja silleen, niin Matranka on tosi niin kuin hyvä kuuntelija ja silleen. Mais ou menos há 10 anos atrás eu tive que sair dessa cidade para ir morar em La Peranta. A cidade fica mais ou menos 3 horas de carro daqui. E deixei na responsabilidade de tomar conta da academia aqui, a Formada Matraca, que por sinal está indo muito bem. Eu tenho bastante confiança nela, sei que ela faz um trabalho bem bacana, vocês vão ver aí.